Suunniteltu Saarijärven retki toteutui, mutta kansallispuisto vaihtui toiseksi. Olen nyt tässä Helvetinjärvellä Iso-Saarijärven alueella. Alun perin piti mennä Pyhähäkkiin, mutta onneksi olen nyt täällä. Tämä on itselle ollut eräs tärkeimmistä alueista täällä Helvetinjärvellä. Tässä on paljon vanhaa kuusikkoa seassa, kilpikarnaisia, mäntyjä ja keloja ja paikkapaikoin myös suuria haapoja ja koivuja. Tämä on aika helposti saavutettava kohde ja tässä on ihan hyvä kääpälajisto, kääväkäs lajisto. Nyt on tällainen lokakuun loppupuolen aurinkoinen päivä. Viime aikoina on ollut aika sateista, joten kosteutta on maastossa. Tuoksuja on paljon ilmassa. Hämähäkin verkot ja seitit kimmeltävät oksilla ja rungoilla tyhjässä tilassa. Tämä on hyvin monien kokemusten paikka niin aineellisella kuin henkiselläkin tasolla. Tällä alueella on monesti ollut yhteydessä paikanhaltijaan. Tämä on minun mielestäni eräs koko Helvetinjärven kansallispuiston voimallisimmista alueista. Koko tämä Iso-Saarijärven alue. Ei pelkästään tämä pohjoispuoli, vaan myös tuo länsiranta erityisesti on hyvin voimallista. Paikan luonnonhenget ovat olleet suosiollisia tälle valinnalle, tälle ratkaisulle tulla tähän paikkaan, koska nyt esimerkiksi löysin tästä katsoessani tuohon kuusenrungolle niin tämmöistä kuusiruosten vinokasta, mikä on tämän kokoisena aika harvinainenkin jo. Ja sitten tässä on jopa tuoksu, ihan hyvä tuoksu. En ole aiemmin siinä tuoksua havainnutkaan, että ehkä se sitten tämmöisenä otollisena vuotena ja sopivan kokoisena vapauttaa sitä tuoksua itsestään. Samoin täällä on nyt ollut paljon tippakääpää, eli on hyvä tippakääpävuosi. Sekin on tällainen luonnonhenkien ohjaus, että pääsee näkemään nyt sen runsauden. Ja nyt tämä kruunasi, tämä kuusiruosten vinokas sen tunteen, että luonnonhenget haluavat johdattaa nyt näkemään kaikenlaista aineellisella tasolla ja mitä kaikkea sitten sieltä hengen maailmasta paljastetaankaan vielä myöhemmin tässä tänään. Ja täällä on hirveän vahva se läsnäolon tunne ja se ohjauksen tunne, niin kuin täällä on kyllä aina ollut. Tuli nyt eri reittiä tänne kuin normaalisti. Normaalisti on ollut semmoinen tuon läheisen vuoren yli kiipeily edessä, mutta nyt oli vähän kiertotietä, hiukan pidempi reitti, mutta tätäkin reittiä tullen niin tuntuu, että se ottaa avosylin vastaan tämä paikka kulkijan. Yksi päivän harvinaisuuksista on kultakurokka, mitä harvemmin olen nähnyt tämmöisellä koholla olevalla kuusenrungolla, että se löytyy yleensä noista hyvin hajonneista kuusen jätteistä sammalikon seasta. Eli tämäkin on nyt tämmöinen, missä on hyvin vähän vasta sammalta päällä, niin siinä mielessä se on aika erikoinen esiintymä ja ehkä se kuvastaa tätä erikoista vuotta myös, että on semmoinen energia, että sekin laji tulee ehkä hiukan astetta kovemmillekin rungoille. Silloin tällöin olen tätä aiempaa silmällä pidettävää lajia nähnyt. Nyt se taitaa olla pois silmällä pidettävien luettelosta, mutta harvinainen se on joka tapauksessa. Se on tunnettavissa helpommin niistä kullanvärisistä laikuista, mitä siihen tulee. Se luetaan kääpiin, koska siinä jonkin verran on pillejä, mutta siinä ei ole niin paljon pillejä tuossa
alustan myötäisessä osassa. Sehän kasvaa periaatteessa suurin piirtein kokonaan alustan myötäisenä, niin siinä ei ole niitä pillejä kuin siellä täällä. Mutta se on nimetty tuon kullanväristen osien mukaan, mitä siinä itiöimen pinnalla on. Tässä on tämmöinen vähän yksinkertaisempi telttamalli nyt sitten tällä kertaa. Niin sanottu halpisteltta, mutta eiköhän tällaisellakin nyt yö tai pari tässä menee, että ainakin se viime kesänä toimi vielä jollain tavalla. On tässäkin pari kerrosta, mutta tässä on vain tämmöinen yksi metallikaari, mikä tänne kiristetään. Se on sen helppous, mutta toimii kyllä sitten. Mutta tänne ei kovin montaa mahdu, että tämä on semmoinen, ei ole mikään tämmöinen leiriteltta, että tänne voi isomman porukan ottaa. Toisen voi justiin, mutta pienempää. Mä vaan sitten tästä laitetaan yksinkertaisella tavalla tänne. Täytyy nyt vähän miettiä oikein, miten se lopulta olikaan. Siitä on nyt kesästä jo aikaa. Mutta tännehän se varmaan tuli, ja jos tuli väärin, niin sitten laitetaan toisella lailla, niin yleensäkin on teltan pystytyksessä tapana, että useinkin menee muutaman kerran väärin ja sitten lopulta se menee oikein. Mutta tämä on erikoinen malli tässä, tämä ei muistuta sellaista perinteistä telttaa ollenkaan. Tämä on melkein kuin Piipin ja lappalaiskodan välimuistossa. Täällä on vielä ohjeetkin, jos ei muista, mutta kyllä tällä valolla vielä näkee ohjeetkin. Niin tämä ei nyt ole niin kauhean vakavaa, se on vähän sama kuin tuo ruoan valmistus, että sitä voi vähän yksinkertaisemminkin syödä, kun pääsee hyvään maastoon. Jos on talousmetsässä, niin siellähän pitää syödä tietenkin se vähän paremmin, että siellä pärjää. Tässä on myös sama juttu, että yksinkertaisemmallakin teltalla menee ihan kivasti, jos on hyvä metsä. Ja ilman telttaakin pärjää tähän aikaan vuodesta vielä. Hangessa kun makaa, niin se on aina sitten vähän mukavampi, että on ainakin makuupussi hyvä, mutta lähdetäänpäs tästä nyt liikkeelle tästä yksinkertaisesta ratkaisusta, missä on tämmöisiä tappeja. Ja kokeillaan nyt muutamalla tapilla, miten se, kyllähän se tapin reikään saa varmaan todennäköisesti. Ennenkin on onnistunut tästä hommasta. Mutta on tämmöinen ehkä askeettisen näköinen teltta, mutta asketismiahan tässä on elämässä harrastettu ennenkin. Ei kylläkään ihan semmoista aitoa, että siinä on aina takaportti, että tässä voi vähän helpomminkin päästä, kun vaan antaa periksi. Mutta kovapäinen, niin nuorempana varsinkaan ei annettu periksi kauheasti. Nythän nykyään voi jo periaatteessa voisi ottaa vaikka hetekan mukaan kantoon, jos olisi. Se on hankala tuoda huonoon maastoon sitä. Hetekka toisaalta on muutenkin huono sänky, koska yksin nukkuessa se menee ihan hyvin. Tässä on vaan 4. Nyt mä taisin yhden jo. Yksi pääsi karkuun ja joo. Se on niin kuin niissä Saarioisten pizzojen mainos, että yksi on liian vähän ja 2 ei jaksa syödä. Jos kai se nyt ihan kurveeta ole sekään. Ei tää telttakaan ihan kurvea ole. Ei karmeakaan. Mutta joo, tässä sitten onkin miettimistä, että miten tämä tuli. Että joo, tää on kyllä sillä lailla ihan todella ehkä hetkinen, se oli se vetoketju, täytyy muistaa se, että se on samaan paikkaan tulee tää yläkerroksenkin vetoketju. Se on kurjempi, jos se on eri kohdassa, niin se menee vähän niin sanotusti huonosti sitten. Täällähän se on se vetoketju. Se on se ihmeellinen vekote, mitkä se
Ragni Malmsteenkin aikoinaan lauloi, että se on kummallinen keksintö pesäketju. Ilta on hämärtynyt ja tunnelma taas laskeutuu, tiivistyy. Ympärillä on paljon luonnonhenkiä, keijuja, tonttuja, peikkoja, maisia. Ihan korvissa kohisee se haltijaenergia, mikä tällä paikalla on. Metsä on hiljentynyt ja ajatus hiipii niihin lukuisiin kokemuksiin, mitä äärettömillä yöretkillä elämässä on ollut. Tässä oli viime aikoina todella paljon miettinyt vaihdokkuutta, kun on itse luonnonhenki vaihdokas ja siihen kuuluu tällainen aktiivinen tehtävä, että kuuluu kanavoida energiaa luonnolta ihmiselle. Se on se helpompi puoli siitä tehtävästä. Mutta sitten se haasteellisempi puoli on se, että kanavoida energiaa ihmiseltä luonnolle, välittää takaisin sitä ihmisen syvintä parasta olemusta. Tässä vaiheessa omaa matkaansa on pikkuhiljaa tullut siihen pisteeseen, että on voinut oppia ihmisestä lähinnä siinä hoitajan roolissa jo sen verran, että pystyy pääsemään sellaisiin syvyyksiin ihmisestä, että sitä voi löytää periaatteessa parhaimmillaan vaikka jokaisesta. Mutta siinä on aika paljon haastetta siinä jutussa, koska sitten on itsellä myös olemassa se oma mieli, oma ego. Jotta sen kaiken kerrostuma alta voi löytää sen puhtaan jutun ja kohdata sen ihmisen syvimmillään, niin pitää saada nekin puolet siinä aina tasapainoon. Ja kaikki päiväthän eivät ole samanlaisia. Kesällä koin sen niin sanotun eksistentiaalisen kriisin, eli jouduin tarkistamaan omaa maailmankatsomustani, elämänkatsomustani ihan syvätasolla. Se kesti ehkä parisen viikkoa se kriisi. Se ei suinkaan minun tapauksessani tarkoittanut mitään masennusta, mitä se joskus voi tuoda tullessaan, vaan se oli sitä, että me jouduin menemään ihan sinne perustasolle ja katsomaan, että mihin kaikkeen minä olen uskonut. Ja edelleenkin se minun uskomusmaailmani on täysin samanlainen. Huomasin vain, että minä olin myöskin omien uskomusten verhon takana. Olin itse luonut itselleni lisäuskomuksia, uskotellut, että ne kaikki asiat, mitä etukäteen olen nähnyt, ne menisivät juuri niin kuin olen ne nähnyt ja että siinä ei olisi mitään mutkia matkassa, että se tajunta olisi kaikilta osin ollut niin kirkas. Niin siinä huomasin, että siinä oli aika paljon harhoja, joita pitää varmasti koko loppuelämänsä ajan purkaa, mutta se myöskin se kriisi vapautti minut siihen, että saatoin pikkuhiljaa aloittaa tämän toisen puolen tehtävän ja alkaa ammentamaan myös siitä, mitä lukuisat monimuotoiset ihmiset ovat minulle elämässä opettaneet. Sillä ihmisessä asuu myös se yhtä ääretön monimuotoisuus kuin mitä luonnossa on. Se on vaan sen ihmisen negatiivisen puolen alle usein hautautuneena ja se on paljon vaikeampi sieltä löytää. Paljon vaikeampi löytää se rakkaus, mikä luonnossa, varsinkin tällaisessa alkuperäisluonnossa pulppuaa ihan pinnalla, niin se on paljon haasteellisempi se löytää ihmisestä. Tietysti erityistilanteet, niin kuin jokin hoitotilanne tai jokin harmonisen porukan kokoontuminen yhteen tai joku meditaatio tai vastaava, niin ne tuovat sen paljon helpommin esille. Niin sellaisessa tilanteessa se on helpompaa ja sellaisissa tilanteissa minä olen sen myös kohdannut ja sellaisissa tilanteissa olen alkanut uskomaan ihmiseen. Eli aika pitkän matkan olen käynyt siitä parikymppisestä ihmisvihaajasta tähän pisteeseen, missä tässä istun puun rungalla tällaisen ihanan nallukan kanssa. Se on minun kanssani tässä siksi, että se kuvastakoon sitä suurta tarvetta jakaa se sisällä oleva rakkaus kaiken olevaisen kanssa täällä maan päällä niin kuin koko maailmankaikkeudessakin. Jo melko kauan sitten eräänä helmikuisena päivänä, vuorokautena, tein jo edesmenneen ystäväni kanssa tänne vuorokausiretken. Silloin oli talven kylmin päivä, vaikka oltiin jo tosiaan helmikuun lopussa ja oli ollut melko lauha talvi, niin
sitten yhtäkkiä tulikin 35 asteen pakkanen, mutta me olimme päättäneet pitää sen vuorokausivaelluksen ja lähdimme sitten tuolta yhdestä kulmasta tänne puistoon. Ja luntakin oli aika paljon, että se kulkeminen oli melko hidasta, että sitten yritimme käyttää semmoisia tiheämpiä kuusikoita, missä oli vähemmän lunta, niin vähän tämän tyyppisiä kuin tämäkin paikka, ja sitten välillä kulimme järven jäällä, jopa tuon Saarijärven jäällä sitten, ja sitten tulimme nimenomaan tuolta Saarijärven eteläpäästä tähän kuusikkoon, ja me olimme niin kuin täällä siihen aikaan asusteli tällä alueella semmoinen erakko, joka eli aika salaperäistä, salamyhkäistä elämää, että hänellä oli kodan ruoteet jossakin, ja hän sitten aina pystytti sen kodan jonnekin ja kävi kyllä kaupasta ostamassa ruokaa itselleen, mutta eleli täällä ihan erakkona ja aina vaihtoi välillä paikkaa, niin hän liikuskeli tälläkin alueella. Ja me olimme sitten tuolla Saarijärven jäällä vielä haistaneet semmoista savunhajua, että hän oli sitten ollut se erakko tuolla länsirannalla, mutta me emme nyt lähteneet sitten sinne päin menevään, vaan ajattelimme, että annetaan kaverin olla siellä rauhassa, jos hän siellä on. Mutta no me tulimme sitten tähän Saarijärven pohjoispäähän ja oli tosiaan jo ihan hämärää, vaikka toki oli tähtikirkas yö ja ehkä jonkinlainen kuutamokin muistaakseni oli, ei mikään täysikuu, mutta sen verran oli valoa, että tuolla avoimemmalla järvenjäällä kun kulki, että sen oli jotenkin rannat helppo hahmottaa siinä. No tulimme tähän kuusikkoon sitten tuolta rannalta ja se on tiheää kuusikkoa, missä nyt on noita muutamia kilpikarmäntöjä välissä, niin se sulki meidät hyvin huomaansa siihen vahvaa energiaa, mikä tällaisessa metsässä on. Ja meillä oli tarkoitus mennä sitten tämän metsäalueen poikki tuonne lähimmälle tielle, mikä ei kovin kauas tuosta jää. Ehkä tuolta rannalta voi tulla jokin, no ei varmaan kilometriäkään. No tietty riippuu vähän reitistä paljonko siinä voi tulla, että sanotaan 700-800 metriä ehkä sitä reittiä, mikä meillä oli ajatus kulkea. Niin lähdimme tämme kumpuilevaan kuusikkoon kulkemaan ja meillä oli jonkinlainen otsalamppu siinä, jommalla kummalla oli se vain, ei molemmilla. Ja katselimme, että tässä on tämmöisiä todella voimakkaita paikkoja. Ja tämä metsä imi meitä sinne yhä syvemmälle ja syvemmälle. Ja sitten jossain vaiheessa meille tuli semmoinen tunne, että nyt me olemme päätyneet sinne metsänpeittoon. No okei, siinä näytti olevan lunta, näytti olevan talvi, mutta jotenkin se tunne siitä talvesta, tunne siitä vuodenajasta katosi, mikä on metsänpeitolle tyypillistä, että tuntuu, että me vaan liuumme semmoisessa syvemmässä, laajemmassa todellisuudessa. Ja kulimme kauan ja tuntui, että meidän pitäisi jo sitten, jos me olisimme tässä todellisuudessa, niin olla jo siellä tiellä tai olla tuossa läheisellä lammella, mikä tuolla on. Että sehän siinä olisi ensin ollut ennen sitä tietä, mutta ei sitä paikkaa vain tullut. Me kulimme kumpuilevassa maastossa. Emme varsinaisesti nousseet mihinkään korkeammallakaan, mikä pitäisi tapahtua, jos me kuljemme tässä. Että tässä on aika lähellä semmoinen nousukohta tuonne vuorelle ja sitten sieltä se taas laskee sinne lammerantaan ja tielle. Niin emme tulleet siihenkään, vaan kulimme ja katsoimme lampulla välillä siihen lumiseen maastoon, niin ei siellä mitään myöskään jalanjälkiä emme tulleet niille omille jalanjäljille, mikä on myös tyypillistä silloin, kun pyörii metsässä, niin saattaa jossain vaiheessa lumisena aikana kohdata omat jalanjälkensä, mutta emme tulleet siihenkään. Me vain kulimme. Olotila oli hyvä ja se muuttui yhä energeettisemmäksi. Tavallaan ei ollut oikeastaan väliäkään, vaikka me pääse siitä mihinkään. Ja tunne myös siitä pakkasesta, mikä hetki sitten oli kadonnut, koska siellä jäällä oli vielä sellainen tunne, kun oli se kova pakkanen, mikä tietysti myös aiheutti sen tähtikirkkaan yön, mutta sitten siinä oli myös viimaa tietenkin, koska avoimemmalla järven ulapalla on se viima, niin sen oli huomannut hyvin sen pakkasen, niin se tunne siitä pakkasesta katosi täysin. Me kulimme siinä syvemmässä aikamme ja sitten tuntuu, että olimme ohittaneet sen yön pimeimmän pisteen. Niin sitten rupesimme miettimään, että ehkä tästä olisihan se varmaan hyvä päästä nyt takaisin tähän todellisuuteen, että voisimme jatkaa sitten vielä vähän pidemmän reitin, koska siinä metsänpeittotodellisuudessa on aika hankala arvioida sitä matkaa, koska siihen aikaan oli myös tapana miettiä, että kuinka paljon siinä vuorokaudessa pystyy kulkemaan.
Se oli ensimmäinen tämmöinen noin lumisena aikana tehty kävelyvaellus, vuorokausivaellus. Mutta me istuimme jollekin liekopuulle siinä hetkeksi, pistimme alustat siihen. Istuskelimme siinä vähän aikaa ja taisimme ottaa sitten paikan haltijaankin jotenkin yhteyttä. Olimme ainakin ihan hiljaa kukin tahollamme ja sitten tuli vähän sellainen tunne, että nyt meidät halutaan johdattaa tästä pisteestä sinne tielle, että me voimme tehdä sen asian, mitä me olimme tässä todellisuudessa ajatelleet tehdäkin. Ja sitten nousimme siitä liekopuulta ja lähdimme kulkemaan tiettyyn suuntaan. Ja kohta olimmekin siinä lammella. Edesmenneeseen ystävääni liittyen, jonka kanssa koin tällä alueella sen metsänpeiton aikoinaan talvipakkasella, niin häneen liittyen viime elokuulta on sellainen tarina, että olin yöpymässä hyvin lähellä sellaista paikkaa, mihin teimme yhdessä aikoinaan vielä ennen tätä metsänpeittokokemusta, niin yhtenä syksynä teimme sinne pienistä kivistä kallion päälle sellaisen labyrintin. Ja nyt sitten elokuussa kävin katsomassa sitä paikkaa, niin sammalet olivat jo peittäneet sen labyrintin, mutta jollain tavalla pystyin hahmottamaan, että tuolla se sammalten alla vielä on, koska se ei ollut todellakaan mikään suuri kooltaan, niin sitten lopulta löysin kuitenkin sen. Ehkä juuri johdatuksessa sen sain lopulta siitä löytää. Niin sitten seuraavana yönä siinä tuli sitten tunnelmoiduksi aika pitkään niin, että yö alkoi hämärtymään ja olin sitten ehkä semmoisen 50 metrin päässä siitä labyrinttipaikasta niin seisoskelemassa siinä, niin yhtäkkiä minun oikean käteni kämmenpäällystään lensi semmoinen jokin mittariperhonen, mitä ei siinä hämärässä pystynyt määrittämäänkään. Eikä ollut sitten mitään valolähdettä, eikä sitä olisi viitsinyt käyttääkään, ettei se vaan olisi säikähtänyt siinä. Niin sitten minä ihmettelin, kun pidin sitä kättä vähän eri asennoissa ja se mittariperhonen ei lähtenyt siitä mihinkään. Ja sitten mä yhtäkkiä tajusin, että siinähän taitaa olla tämä Jari-ystäväni. Minä sitten kysyin, että oletko sinä Jari? Ja sitten se yhtäkkiä heilautti siipiä. Mä tajusin, että se oli se myöntymisen merkki, että siinä on Jari. Ja sitten mä kyselin häneltä muutamia muitakin kysymyksiä jostain meidän yhteisistä seikkailuistamme silloin aikoinaan. Ja jotain sitten tähän hetkeenkin liittyviä kysymyksiä, niin kysyin niitä ja sitten se välillä aina heilutti siipiään ja välillä ei. Et siinä oli kyllä tai ei. Siipien heilutus oli aina se kyllä. Ja se oli todella pitkään siinä se minun kädelläni se Jari. Ja se tuntui todella hyvältä, että mä olin saanut häneen yhteyden, kun ei sitten pitkiin aikoihin ollut häneen yhteydessä, että siinä oli todella kauan kulunut aikaa, kun oli häntä viimeksi nähnyt, vaikka silloin nuorempana me olimme paljonkin tekemisissä. Sitten se, kun mä pidin kättä siinä vähän korkeammalla tällaisessa asennossa ja katselin sitä mittariperhosta siinä, niin sitten se aika pitkän ajan kuluttua käveli jonkin verran siihen minun kämmenelläni ja meni nimettömälle sormelle. Ei kun se taisi mennä keskisormelle ensin. Joo. Meni sitä ennen keskisormelle, mikä edustaa minun ajattelussani niin kuin vihaan ja kiukkuun liittyviä asioita. Se oli siinä jonkin aikaa. Sitten se käveli takaisin tänne kämmenpäällystään ja sitten meni nimettömälle sormelle, mikä edustaa unelmia ja toiveita. Oli siinä myös vähän aikaa. Ja sitten se käveli takaisin taas tänne kämmenpäällystään ja meni pikkusormelle, mikä edustaa syvempää elämän tarkoitusta. Sitten se oli siinä jonkin aikaa, heilautti muutaman kerran siipiään ja katosi, lähti pois. Siitä jäi hirveän hyvä tunne.
Se oli varmasti yksi sen koko retken tarkoitus, yksi sen retken kohokohdista, vaikka siellä oli paljon ihanaa luontoon liittyvää. Mutta se oli yksi sen retken kohokohdista saada kohdata tämä viime vuonna kuollut ystäväni. Nähdä, että hänellä on siellä jollain tasolla asiat hyvin, että hänen matkansa jatkuu siellä jollain tasolla. Ja sitten tämä yöperhonen oli hänen animaalinsa, millä hän halusi ilmaista itsensä siinä metsäpaikassa, mikä on meille yhteinen. Se ei ole ihan lähellä tätä paikkaa, mutta se on kuitenkin täällä Helvetijärven alueella, lähempänä sitä Helvetin kolua se paikka. Aamun valjettua hiukan usvaisena ja kosteana, niin päätin sitten lähteä tulemaan tätä varsinaista Isosaarijärveä kohti tämän rinteen suuntaisesti. Ja tulin sitten tällaiselle paikalle, missä on muutaman vuoden takaisen syöksyvirtauksen jälkiä näkyvissä aika pitkällä matkalla. Syöksyvirtaushan on sellainen tuulenpuuska, mikä nopeasti tulee korkealta alaspäin ja kaataa puut yhteen suuntaan, kun taas sitten trompi on sellainen, että se katkoo puita ympäriinsä pyörteenä. Molempien jäljet saattavat muuten olla samannäköisiä, mutta tässä näkyy selkeämmin, että puut ovat kaatuneet yhteen suuntaan enimmäkseen juurineen, kun on kuusista kysymys, mutta sitten myöskin muutamia on katkennut puolesta välistä, jos ne ovat olleet tarpeeksi pehmeitä. Kun viimeksi kävin itse tällä paikalla, niin tällä alueella ei vielä ollut näitä kaatuneita jälkiä, eli ne ovat tapahtuneet ehkä 4 vuotta sitten. Se luo paljon uudenlaista maapuuta, eli noissa jo muutamissa näkyy aika hyvin pohjarypykkää ja sitten ruostekääpää myös, että se kyllä rikastaa hyvin nopeasti sitä eliöstöä tällä alueella. Näitä on aina ihana löytää, kun nämä ovat tavallaan sellaisen uuden kääväkäs sukupolven alku, ja totta kai siellä on valtava määrä erilaisia kovakuoriaisia ja muita sieniä ja erilaisia sammalia, jotka sitten myöskin aloittavat elämänsä tällaisissa luonnon synnyttämissä pienaukoissa, jotka sitten ovat ihan periaatteessa erilaisia kuin sellaiset, mitä sinänsä hyvällä tarkoituksella tehdään suojelualueelle, koska osa suojelualueesta on talousmetsää, hyvinkin tylsää yhden puulajin talousmetsää, niin sinne kaadetaan niitä puita ja katkotaan puita maapuiksi. Niin sitten siellä alkaa se sellainen lahopuusukkesyö myös, mutta kun ihminen ei sitä tarkkaa hetkeä tiedä, jolloin ne puut muuten kaatuisivat tai katkeisivat, niin silloin se on vähän erilainen, myöskin energialtaan sellainen ympäristö kuin mitä tällainen luontaisesti myrskytuulen synnyttämä aukio. Yksi vanhan kansan uskomuksista oli, että kaatuneen puun alta mennessään pääsee metsänpeittoon. Tietenkin itse on mennyt sinne monilla muilla tavoilla myös, mutta onpa tätäkin tullut kokeiluksi useamman kerran. Sinne voi ryömiä tuolta kaatuneen puun alta. Tässäkin on aivan otollinen porttikohta. Sitten myöskin sellaiset konkeloon jääneet puut ovat hyviä porttikohtia, mutta tämä vaatii pienen nöyrtymisen, sukeltamisen tuonne syvemmälle. Ja kuinka ollakaan saattaa kadota sinne syvempään todellisuuteen.
Täältä loppusyksyiseltä kuusiliekopulta löytyi tällainen routakääpä, mikä on siitä hieno laji, että siihen tulee tällaista punertavaa myös yläpinnalle ja pillistö punertuu myös vanhemmiten toisin kuin sukulaisellaan rustokäävällä, joka taas kellertyy. Tämä routakääpä on harvinaisempi kuin se rustokääpä ja kasvaa useimmiten kuusella kuusenkynsikääpien seassa. Tässä se on aika isonakin itiöemänä. Siinä on varmaan tapahtunut niin, että useampi itiöemä on kasvanut yhteen, kun sitten tuolla näkyy taas pienempiä routakäävän itiöemiä, sellaisia enemmän kynsimäisiä. Tämä ei kasva kovin paljon ulkonevaksi, vaan ne ovat tuollaisia vähän kynsimäisiä nuo lakit kuitenkin, mutta tässä se on sitten saanut tämmöisen reilun tulitikkuaskin mittaisen mitan itselleen. Tämä on aika myöhäinen laji, että se ilmestyy juuri loppusyksyllä enemmän ja ehkä jonkin verran painopisteeltään pohjoinen, että ihan Etelä-Suomessa se on vähän harvinaisempi kuin vaikkapa se lähisukulaisensa rustokääpä. Ei tätä kovin usein vuosittain pääse näkemään, että se on kuitenkin jossain määrin vaatelias ja sitten sitä ei kauhean suuria määriä useinkaan kasva, että olin ihan tyytyväinen löytäessäni näinkin monta itiöemää tästä, eli kyllä sitä rihmastoa tässä puussa varmasti enemmänkin on. Se nimi routakääpä tulee varmaan juuri siitä, että tämä on aika myöhäinen, eli ensimmäisetkin itiöemät ilmestyvät aika myöhään syksyllä, ei niinkään vielä syyskuussa, vaan selkeästi vasta lokakuun puolella ja niitä voi ilmestyä sitten vielä selkeästi pakkasten tultuakin. Taustalla avautuu Iso-Saarijärvi, joka on suurin järvi tällä puolella Helvetijärven kansallispuistoa. Tässä ympärillä on näiden metsien lisäksi aika paljon soita ja tuolta pienemmästä järvestä laskee tähän tuolla niemen takana puro. Tämä on sellainen järvi, että se on puolittain puiston ulkopuolella, että siellä on sitten enemmän niitä talousmetsiä, mutta tämän Iso-Saarijärven tuntumassa on todella paljon hienoja vanhoja metsiä. Se on tämmöinen hyvin kivikkoinen järvi. Kivikkoinen rannoiltaan, täällä on paljon kalliorantoja ja sitten tuolla myöskin tuolla vedessä ja aika kaukanakin tuolla selällä niin on niitä kiviä, eli siellä on matalikkoja. Tässä on oikeastaan eräs laajimmista yhtenäisistä vanhan metsän alueista koko puistossa. Täällä on noita varsinaisia ihan täysin luonnontilaisia kuusikoita ja sitten on sellaista kuusimänty sekametsää ja ihan myöskin kilpikarnaista puhdasta männikköäkin on välillä tuossa, kun tuolla on harjualueita, niin tähän tulee todella monentyyppisiä juttuja. Länsirantaa mentäessä on yhtä lailla todella hienoja vanhoja metsiä kuin tällä pohjoispuolellakin tästä tuonne lähimmälle tielle, niin on semmoinen todella hieno vanha metsäalue, missä on paljon korkeuseroja myös. Ja korkeuserothan ja erilaiset kalliohalkeamat monipuolistavat aina aluetta. Ja sinne kun sitä puustoa pikkuhiljaa maapuiksi kaatuu, niin niistä tulee hyvin rikkaita runkoja erilaisille laottajille ja kovakuoriaisille ja sammalille, jäkälille, kaikille niille, jotka sellaisissa ympäristöissä viihtyvät.
Tehdään näin päin se. Onko se vähän? Ei kyllä se. Toki siinä paloi jotain. No niin. Päivä oli aika täydellinen. Löytyi kaikenlaisia hienoja lajeja. Näki taas pitkästä aikaa tätä hienoa aluetta, mikä ulottuu tuonne Iso-Saarijärvelle asti. Nyt on se hämärtyminen pikkuhiljaa tulossa, mutta juuri tuossa hämärän hyssyssä ehti keräämään vähän suppilovahveroitakin. Oikeastaan 3 litran pussillinen tuli aika nopeasti, että se on ihan kiva jotain semmoistakin ottaa. Niitä on ihan mukava syödä tuoreena ja miksei kuivanakin. Tänä vuonna ei ehkä tule kuivatuksi sillä tavalla, vaan pakastetuksi ne sitten, mitä ylimääräisiä on. Mutta täytyy sanoa, että monipuolinen oli päivä, että sitten myöskin monella tavalla täydentyi se, että oli niitä eilen löytyneitä hienoja lajeja. Edelleen sitä tippakääpää, sitten oli pohjarypykkää. Sitten oli vielä semmoinen routakääpä, mitä ei aina näe suinkaan ja näin loppusyksyllä näkee helpommin ja vielä hyvin kokkana yksilönä. Ja sitten siinä oli vielä se eräänlaisena ekstrana tämmöinen alue, että missä näki sen, miten se hieno maapuusto on syntynyt ja miten se muutamassa vuodessa jo alkaa ottamaan itseensä niitä lajeja, koska siinä oli aika iso tällainen syöksyvirtauksen kaatama alue. Muutenhan ikimetsässä usein on kohtia myös, missä ne pikkuhiljaa yksitellen yksittäiset puut kaatuvat ja aloittavat lahovesprosessinsa. Ja parhaimmillaan ne alueet saattavat olla myös kulon koskemattomia. Alueita, jotka eivät koskaan ole palaneet ja myös alueita, joissa ei koskaan ole ollut vesi. Eli ne ovat olleet aikoinaan jään peittämiä, tai ainakin itse näin uskon, kaikki eivät jääkauteen usko, mutta minä kuulun jääkausiuskovaisiin tässä mielessä. Niin ne ovat olleet jään peittämiä, mutta sitten tosiaan vesi eikä tuli ole niitä koskaan käsitellyt, niin niihin sitten kehittyy omanlaisensa erikoinen lajisto, jollaista täältäkin löytyy paikkapaikoin. Nyt ollaan juuri siinä pisteessä tässä, kun keittelen nyt ihan vettä tämmöisellä yksinkertaisella retkikaasukeittimellä, mikä on aika nopea ja kätevä, niin että se pikkuhiljaa alkaa tuo henkimaailma virittäytymään tähän. Keijut laskeutuvat alemmaksi, tontut vipältävät täällä maan pinnalla ja tulee se semmoinen siirtyminen. Ehkä tätä voisi nimittää jonkinlaiseksi siniseksi hetkeksi tänä aikana, vaikka se ei ehkä sävyltään ole samalla tavalla sininen kuin aiemmin kesällä, mutta se on se sama hetki, jolloin siirrytään siihen syvemmän todellisuuden piiriin. Sitten mä laitan sen hetkeksi pois. Taas se seuraava. Ei sitä kannata polttaa suotta. Sehän tuli äkkiä. Kynnys metsänpeiton kokemiseen varmaan koko ajan madaltuu, että uskoisin, että yhä useampi luonnossa liikkuva, yhä useampi luontoa rakastava ihminen pääsee kokemaan niitä tuntemuksia, jollei ole jo kokenut. Se raja on erittäin häilyväinen itse asiassa tämmöisissä ihanissa luonnonmetsissä, niin se parhaimmillaan poistuu kokonaan, että saatetaan olla jo oikeastaan heti sinne metsään astuessa jonkin tason metsänpeitossa siinä ensimmäisellä tasolla, missä välttämättä ei vielä aistita mitään henkiä sen kummemmin, mutta tunnetaan ehkä se läsnäolo ja rauha, mitä se metsä tarjoaa. Ja pikkuhiljaa tämän prosessin myötä, kun yhä suurempi joukko ihmisiä tulee lähemmäksi luontoa, niin koko ajan se madaltuu se kynnys, yhä häilyvämmäksi se raja tulee ja lopulta sitten ehkä voidaan olla ajassa, että se pikkuhiljaa se metsä alkaa kasvamaan kyliinkin, tulemaan tavallaan enemmän ihmisten ilmoille. Aivan niin kuin, jos ajatellaan erilaisia luonnonhenkiä, niin vaikkapa itsekin on nähnyt, miten on ollut metsänneitoja, jotka ovat kulkeneet ihmisten ilmoilla ja kadonneet, ja sitten taas nähnyt niitä metsässä ja ne ovat siellä kadonneet ja kulkeneet niin kuin tämän rajan molemmin puolin. Niin metsänneitojen ja vastaavanlaisten olentojen tehtävähän on olla välittäjänä
ihmisen ja luonnon ja sitten toisaalta luonnon ja esimerkiksi kotieläinten välillä, jotka ovat sitten jo erkaantuneet siitä luonnosta ja eivät välttämättä esimerkiksi enää osaa mennä metsään kokemaan sitä ja se voi tuntua oudolta niistä. Niin sitten varmasti tämmöisiä, että myöskin ne luonnonhenget alkavat olemaan enemmän vaikuttamassa ihmisten arkipäiväisessä elämässä, kun ihmisten luontosuhde voimistuu, jolloin on avattu se ovi myöskin omaan sisimpään sen luonnon tulla. Ihan niin kuin on asia, mistä olen aiemminkin puhunut, että nyt nykyään voi palata myös siihen koettuun syvempäänkin metsänpeittoon, siihen paikkaan. Aiemmin oli selkeästi niin, että ainakin äärimmäisen harvoin oli mahdollista löytää se paikka uudelleen, eli ne olivat semmoisia salattuja soppia, mitä oli kokenut metsänpeiton aikana, niin nykyään sitten on mahdollista ehkä löytää se paikka uudelleen tietenkin toisenlaisessa valossa, mutta uskoisin, että siinäkin tapahtuu sitä yhä enemmän ja enemmän, että se paikka saattaa olla, käytetään nyt tyhmää sanaa arkitodellisuus, niin tässä arkitodellisuudessakin enemmän auki ja paljastaa enemmän itsestään. Ihan tälläkin metsäreissulla, missä nyt on, niin on sitten jälleen huomannut sitä, että miten paljon luonto kertoo asioita lajien kautta. Eli se tietty kukoistus joillakin lajeilla, jokainen laji on symboli jollekin asialle. Ja tietysti symboliikka on aina henkilökohtaista. Minulla on tajunnassani oma symboliikka asioilla ja joku muu voisi kokea saman asian niin kuin vähän eri symbolimerkityksessä. Ja jos on sillä lailla lajiorientoitunut kuin itsekin on, niin varmasti joku voisi kokea ne sitten myöskin ne lajit erilaisina symboleina. Ehkä siitä johtuen, miten ne on aikoinaan kohdannut, mitä ne ovat itselle merkinneet, mikä niin kuin koskettaa syvemmältä itseä. Me olemme sillä lailla ehkä, jos tätä ajatellaan lineaarisessa ajassa, niin me olemme ehkä tässä luonnonhenki-yhteydessä palanneet jonnekin 1800-luvulle nyt. Tämä on ehkä vähän outoa arviointia, vähän outo heitto, mutta minusta tuntuu siltä, että me olemme palanneet jonnekin sinne, että me emme ole enää siinä semmoisessa 1900-luvun joidenkin vuosikymmenten tiukassa paketissa, sodan jälkeisen ajan tiukassa paketissa ja siitä, mikä oli ainakin 90-luvulle asti, niin nyt on päästy jonnekin sellaiseen aikaan, missä on mahdollista antautua enemmän siihen kokemukseen. Siksi tämä on erityismerkityksessä ehkä, kun sanotaan mytologisesti, sanotaan joissakin uskonjärjestelmissä, että valo tulee Pohjolasta, niin tarkoitetaan ehkä sitä, että me olemme juuri tällä ikiaikaisella kallioperällä. Ja täällä on silloin tietenkin myöskin varastoituneena kaikkein eniten sitä semmoista historiaa, minkä voi sitten vaikka näissä syvemmissä metsänpeittokokemuksissa kokea. Niin kuin itsekin on kokenut niitä, että joskus esihistoriallisia eläimiä vilistää täällä maastossa. Saattaa olla mesotsoiselta maailmankaudelta eli dinosaurusten aikakaudelta asti tulevia dinosauruksia tai sitten voivat olla jotain mammutteja tai muita, jotka ovat vähän lähempänä tätä aikaa tai mitä ihmeellisimpiä olentoja, jotka ovat säilytyneinä rinnakkaistodellisuuteen. Itse uskon niin, että mikään eliö ei katoa lopullisesti maapallolta, vaan se on siinä rinnakkaisessa todellisuudessa, mihin metsänpeittokin johtaa, niin se on siellä ikuisesti olemassa. Ja jos olosuhteet ovat otolliset, niin jokainen laji voi palata sieltä tietyltä energiatasolta tänne jatkamaan elämäänsä. Ja näin on varmaan iät ajat maapallolla tapahtunut, että olosuhteet eivät aina ole yhtä otolliset kaikille eliöille, niin sitten ne välillä menevät lepoon. Tavallaan kuolevat sukupuuttoon, mutta tavallaan eivät. Jos joku nyt miettii, että miten parhaiten pääsisi metsänpeittoon, jollei sitä kokemusta jo ole tai ne ovat vasta aavistuksenomaisia pieniä tuntemuksia siitä, niin kaikkein helpointa on oikeastaan lähteä liikkeelle siitä, että jossakin ihan lähiluonnossakin kuljeskella ja etsii itselleen semmoisia voimapaikkoja, joissa käy säännöllisesti ja viettää niissä aikaa. Istuskelee kaikessa rauhassa jollakin liekopuulla tai kannolla ja on ihan rauhassa
pyrkii menemään meditatiiviseen tilaan, jossa ei kauheasti ajattele mitään aistia, vaan kaikilla muilla aisteilla on sitä ympäristöä. Eikä ajattele mitään muuta sen ympäristön ulkopuolista asiaa. Luo sillä tavalla sellaista sisäistä suhdetta, niin sitten yhtäkkiä voi havaita ihan siinä rauhallisessakin olotilassa olevansa jossain syvemmällä. Tietenkin toinen lähestymistapa on se, että kuljet vaikka jossain hienolla luonnonsuojelualueella, missä on sitä alkuperäisluontoa, niin kuljet siellä myös kaikessa rauhassa ja voit kulkea pitkänkin päivän ja sitten huomaat, kun vähän alkaa väsymään, niin sitten ei enää kiinnitäkään sillä tavalla huomiota pelkästään semmoiseen aineelliseen puoleen, niin yleensä sitten se alkaa hiipimään myöskin se henki sieltä enemmän esiin. Eli tämmöinen niin kuin pehmeän rasituksen kautta tavallaan on ihan hyvä tapa myös. Mutta suosittelisin oikeastaan molempia konsteja, että kannattaa tosiaan etsiä ne voimapaikat, missä on rauhassa ja sitten myöskin, jos sitten liikkuu luonnossa, tekee vaikka vaelluksia, niin hakeutuu mahdollisimman hyville alueille, joissa sitten jokainen taukokin on eräänlainen syvä sukellus. Ja sitten voi myöskin tietysti, jos ei ole mitään erityistä osa-aluetta luonnossa, mikä erityisesti vetää puoleensa, niin kuin ajatellaan näin, että jos joku on innostunut kasveista tai joku on sienistä, joku linnuista, tällä tyylillä, jos ei ole, niin voi miettiä, että onko jokin sellainen eliöryhmä, mikä erityisesti vetää puoleensa, niin sitä voi sitten alkaa vähän niin kuin syventämään sitä luontotietämystään myös, koska lajien kautta sitten tulee hirveän paljon meihin energiaa ja kun luo suhteita lajeihin, niin ne ovat myös sellaisia avaimia näihin syvempiin kokemuksiin. Kansanomaisestihan on sitten uskoteltu myös, että metsänpeitto on jotenkin vaarallinen olotila, että siellä kaikki on ihan päälaillaan, kaikki muuttuu ja että se vangitsee sisälle, niin sieltä ei pääse pois. No näin ei varmasti ole. Se kokemus siitä, että se vangitsisi, on lähinnä sitä, että kukaan ei halua sieltä pois. Siellä on niin ihana olotila, että onhan sitten tämmöisiäkin kokemuksia, että kokonainen karja on kadonnut jonnekin metsänpeittoon, niin sitä ei sitten löydetä päiväkausiin tai viikkokausiin, tai se löydetään vasta syksyllä jostakin metsäaukiolta ihan hyvin voivana. Ihan ilmiselvästi se on ollut vähän kuin taivaallisilla laitumilla käyskentelemässä ja ravitsemassa itseään. Paljon hyvinvoivempana se löydetään sieltä kuin mitä se tavallinen karja, joka on aina jonkinlaisille metsälaitumille koottu kokoon ja käyty lypsämässä. Eli siinä on niin kuin, se on tätä, että sitten tietysti toinen, minkä takia sitä on pidetty pelottavana ja vaarallisena, on myös se, että kun osa kateuttahan on ihmisissä, niin osa on ollut kateellisia siitä, jos joku on voinut enemmän kokea tällaisia asioita. Ja jollakin on ollut vapaus kokea sitä, että ihmiset on aika pitkään jo orjuutettu työlle, jolloin he ovat sidottuja siihen omaan arkeensa niin paljon, että eivät pääse kokemaan näitä asioita. Ja sitten puhuttiin myös, että ihminen saa metsän nenän, kun on metsänpeitossa. Ja metsänenähän tarkoitti sitä, että ihminen oli ikuisesti jollain tavalla sekaisin siitä ja kaipasi sinne. No, ihan varmasti kaipasi, koska siellä on harmonisempi olotila, missä huolet eivät samalla tavalla paina kuin arjessa. Edelleen ihmiset ovat huolten raskauttamia. Ennen se oli ehkä sitä ihan varsinaista selviytymistaistelua, mutta nyt meille on uskoteltu sitä, että miten täällä pitäisi elää, mitä kaikkea meillä pitäisi olla, millainen bruttokansantuote pitäisi olla ja ynnä muuta. Hyvin paljon sellaista tarpeetonta taakkaa, niin se myös estää kokemasta näitä asioita. Että jos me vaan niin kuin luottaisimme elämään, heittäytyisimme sen kyytiin, niin sitten me voisimme paljon helpommin alkaa kokemaan. Sillä ei se metsänpeiton kokeminen, ei se edellytä edes kunnolla sinne luontoon astumista. Se tila voi olla meidän sisällämme myös, mutta meidän kannattaa luoda se suhde sinne luontoon. Ja kun me olemme vaikka löytäneet ne omat voimapaikkamme jostakin, niin sitten me voimme visualisoida niitä ja matkata vaikka sisätiloista niihin. Että jos aina emme pääse siihen paikkaan, niin sitten me voimme visualisoida sitä paikkaa ja mennä sinne konkreettisesti. Tapahtuu se sitten hienommalla energiatasolla tai jollakin lailla vahvasti ajatustasolla vai tapahtuu se sitten astraalisesti, niin joka tapauksessa me jollain tavalla pystymme siirtymään sinne ja se myös avaa niitä ovia niin, että me voimme kokea sitä eräänlaista metsänpeiton tilaa myös ollessamme pois luonnosta, mutta tietenkin sitten entistä vahvemmin myös siellä luonnossa, kun me sinne astumme. Olen ollut opastamassa aika monenlaisia, monenkokoisia ryhmiä metsänpeittoon ja
ne ovat todellakin vaihdelleet sitten kokemuksellisesti hyvin paljon, että joskus on päästy isompana ryhmänä sinne ihan syvätasollekin kurkistelemaan, mutta sitten välillä on isompi porukka, vaikka 10 hengen porukka, niin saattanut olla sillä lailla hajanainen, että jokainen on kokenut vähän omalla tavallaan niitä asioita. Ja sitten niistä toki olemme keskustelleet siellä tilanteessa metsässä tai sitten myöhemmin niistä, niin hyvinkin voimakkaita, osalle sisäisiä kokemuksia enemmän ja osalle semmoisia ulkoisia kokemuksia, missä he ovat asioita nähneet ja kokeneet siinä metsässä, niin niitä on saattanut olla paljon. Eli periaatteessa, jos isompikin ryhmä on ihan samalla aaltopituudella, niin on mahdollista päästä sitten jopa aika nopeasti sinne syvätasollekin, mutta semmoisen jonkin aika, esimerkiksi tulee mieleen, että on ollut yhden porukan kanssa, missä oli lähes 10 ihmistä, niin vanhassa metsässä, ja sitten vietimme siinä sitä iltaa ensin yhdessä ollen, keskustelimme asioista ja söimme ja sillä lailla olimme kaikessa rauhassa, niin sitten siinä pääsi tulemaan semmoinen yhteisenergia, ja sitten kun alkoi se hämärtymisen hetki, niin sitten olimme siinä sopivassa virityksessä, niin sitten oli mahdollista koko porukankin saada semmoisia yhteiskokemuksia enemmän. Eli se monesti voi olla, että jos on liian vähän aikaa ja pyritään menemään liian nopeasti, niin ei ehdi sitä semmoista yhdistymistä sillä lailla tapahtumaan. Että esimerkiksi semmoinen yhteinen pieni meditaatiohetki, mikä vietetään jossakin liekopuulla vaikka, ja voidaan ottaa toisia kädestä ja voidaan olla semmoisessa ringissä siinä vaikka, niin se on semmoinen hyvä tapa. Ja sitten yksi tapa lähestyä sitä porukalla on se, että jokainen etsii siitä ympäristöstä vielä vaikkapa sen valon aikana, niin se jokaisen voimapaikkansa, ja sitten vietetään aikaa niissä voimapaikoissa ja sitten tullaan yhteen ja lähdetään kokemaan sitä syvempää. Mutta ehkä sitten, jos ajattelee, että no okei, yksin voi sukeltaa syvätasolle, mutta kyllä pitäisin kuitenkin kaikkein voimakkaimpana mahdollisena kokemuksena, metsänpeittokokemuksena sitä, että kokee kahdestaan jonkun kanssa asioita, koska siinä päästään kokemaan sitten tämä dualistisen yhtyminen, eli kun jokaisessa ihmisessä on se feminiininen ja maskuliininen puoli, ja sitten kun ne kokevat sen yhtymisen, sen toisen feminiinisen ja maskuliinisen kanssa siinä sulautumisen hetkellä, niin se on se kaikkein voimakkain mahdollinen kokemus. Tai sanotaan nyt ainakin näin, että ei ole kokenut sitä sitten vielä sillä suuremmalla porukalla. Ehkä sekin on sitä, mutta ehkä se on näin kuitenkin helpompi saavuttaa se niin syvä yhteys, että päästään sinne syvimmälle tasolle. Niin helpompi saavuttaa jonkun yhden ihmisen kanssa, mutta pyrkimys on siinä kyllä, että kun metsänpeittoretkiä järjestää, että yhä suurempi porukka voi saavuttaa sellaisen yhteyden, että voidaan kaikessa rauhassa olla ja askel askeleelta kulkea sinne syvätasolle. Ja mitä se sitten tarkoittaakaan, koska se syvätasolla käyminen tai syvimmällä tasolla käyminen tarkoittaa aina sitä, että siellä aktivoidaan jokin tehtävä, että sinne ei siinä mielessä mennä turhaan sinne syvimmälle tasolle. Että jollei se ole se lopullinen matka, johon saa sulautua jo siellä, niin sitten se on sitä, että sieltä tulee tehtävien kanssa. Että jos menee kahdestaan jonkun kanssa syvimmälle tasolle, se tarkoittaa yhteistä elämäntehtävää, mitä se sitten onkaan. Yleensä se liittyy tähän luonnon ja ihmisen väliseen suhteeseen, tähän vuorovaikutukseen, siihen välittämiseen. Ja varmasti ryhmänä myös, jos ryhmä pääsee koskettamaan sitä syvintä tasoa, niin se tarkoittaa myös ryhmänä semmoista yhteistä. Eli siinä mielessä tietysti, jos ollaan ihan samalla aaltopituudella, niin voidaan kokea se varmaan ryhmänäkin. Nyt rupesin sitä miettimään, että minkälaisia, esimerkiksi jonkun 3 ihmistä on ollut koolla, joskus on menty todellakin syvälle, ja ehkä tyypillisempää on se kokeminen myös, että jos alkaa tapahtumaan sitä sulautumista siellä, niin yleensä kaikki eivät sulaudu ihan yhtä aikaa, että joku voi sulautua siihen vaikka puolittain, siihen katoaa näkyvistä, ja voisi olla niinkin hassu tilanne, että jollakin yläkeho katoaa näkyvistä, jollakin alakeho. Eli tavallaan siinä on moni asia vaikuttamassa siihen, miten syvälle tasolle voidaan päästä. Ja sitten tietysti se ympäristö, mihin mennään. Olen hyvin monenlaisiin paikkoihin vienyt ihmisiä. On ollut paikkoja, jotka ovat ihan lähellä kaupunkiympäristöä. Ja voisi tuntua, että siinä on vaikeakin päästä, kun sieltä kuuluu kaikenlaisia kaupungin hälyääniä, liikenteen ääniä ynnä muuta.
Mutta se saattaa tapahtua hyvinkin, kun sitten päästään vähän valopiirien ulkopuolelle, niin saattaa tulla hyvinkin syvä kokemus isollakin porukalla. Eli aina, jos porukallakin mennään syvemmälle tasolle, niin on yleensä olemassa se kollektiivinen, se ryhmän kokemus ja sitten on se oma yksilöllinen kokemus. Se on se idea, koska meillä jokaisella on se oma maailmankaikkeus, niin samanaikaisesti voimme kokea sitä omaa sisäistä kokemusta ja sitten sen ryhmän kokemusta. Ja ihana, jos se on samankaltainen kuin se oma, mutta jollei se ole, ei se ole sen huonompi tai parempi kuin se mikään muukaan. Eli metsänpeitto on sillä lailla rajaton tila, siellä voi kokea ihan mitä vaan. Eikä päällepäin tai aiemman ajatusmaailman perusteella voi sanoa kenestäkään ihmisestä, etteikö hän voisi kokea sitä äärimmäisen syvästi tai mennä ihan vaikka sille syvimmälle tasolle heti ensimmäisellä kokemuskerralla. Että siinä on niin kuin lähinnä siitä heittäytymisestä kysymys, että sehän vie vaikka joka kerta syvimmälle tasolle, jos siihen uskaltaa heittäytyä eikä pidä mistään sellaisista asioista kiinni, jotka täällä ulkoisessa maailmassa meitä muuten yleensä sitovat. Suosaarekkeesta löytyy toisinaan komeita siirtolohkareita niin kuin tämäkin. Ja tässäkin näyttäisi, että tässä on joku saattanut aikoinaan vaikka tulistella ja kenties yöpyäkin tässä. Tämmöinenhän pikkuhiljaa rapautuu tällainen lohkari ja tässäkin näyttää pudonneen näitä pieniä kappaleita tuolta alas. Tässä on nähtävissä tämmöistä mustuaista, mitä ei tarkemmin sitten lajilleen pysty määrittämään, mutta näitä tulee usein rantakiviin ja sitten voi olla myöskin sellaisilla paikoilla, missä tosiaan on nuotiota pidetty ja kosteus ja sitten toisaalta savu esimerkiksi voi olla, että se herättää niin kuin samoja juttuja siinä kivessä esiin. Eli sitten se voi olla myös semmoinen, kun olen nähnyt, että tätä kasvaa semmoisilla paikoilla, missä on pidetty alhaalla nuotiota ja sitten tosiaan rantakivissä, rantalohkareissa, jyrkänteissä on sitä ja niitä on tosi monia lajeja. Ja sitten täällä on tämmöistä kalliokarvetta, mikä kasvattaa hienon peitteen ja sen seassa jonkin verran harmaa röyhelöä, niin tämmöisiä kalliokarvepeitteitä saattaa olla hyvinkin laajoja sekä pystypinnoilla kallioissa että sitten siirtolohkareissa. Kun Suomessa on monia semmoisia lohkareita, joille on annettu nimiä myöskin, että ne ovat olleet jotenkin pyhiä paikkoja, voimapaikkoja, rituaalipaikkoja, että tuonne on saatettu tuoda erilaisia lahjoja tänne alle. Tuollakin näyttää nurkassa olevan semmoinen kohta, että siellä olisi kuin alttari, mihin voisi asettaa kaikenlaisia luonnosta kerättyjä lahjoja esimerkiksi. Niin, koska näihin tulee sitten semmoisia luolamaisia paikkoja tänne alle, niin nehän siinäkin mielessä ovat kuin tämmöisiä pikkutemppeleitä, mihin sitten voidaan henkiä tulla kiittämään niillä lahjoilla. Mä olin tässä nyt ollut tuolla läheisellä suolla karpaloita keräämässä ja sitten huomasin tämän siirtolohkareen tuolta vähän kauempaa, niin se heti veti puoleensa. Ja hyvin usein tämmöisillä pienillä suosaarekkeellakin on jokunen siirtolohkare, että kun jää on mennyt tästä yli, niin sieltä jään pohjasta on jäänyt kumpareisiin sitten niitä lohkareita, mitkä ovat irronneet. Ja
Sitten tietysti jäävuorien mukana niitä kulkeutuu, mutta tämä todennäköisesti on sellainen lohkari, mikä on jäänyt sieltä jäätikön pohjasta, kun se pikkuhiljaa vetäytyi luoteeseen jääkauden päättymisen aikoihin. Taustalla avautuu tuollainen keskikokoinen rämessuo. Siellä on ihan pieniä nevalaikkuja, avoimia osia, mutta tämä ei ole semmoinen ihan kunnollinen kokonainen suoyhdistymä, missä olisi se selvä nevakeskus ja sen ympärillä rämeitä ja korpia, mutta tämä on valtaosaltaan tämmöistä tupasvillarämeittä, eli siellä on paljon tupasvillaa ja jonkin verran myös tuollaisia mättäitä, missä kasvaa suopursua ja suokukkaa, mutta tuommoinen aika tyypillinen näiden seutujen räme. Alue, mistä voi löytyä karpaloakin sieltä täältä aina. Karpalohan kasvaa sekä mätäspinnoilla, eritoten pikkukarpalo siellä, ja sitten myöskin avoimemmilla pinnoilla, missä iso karpalo on taas tavallisempi. Mutta täälläkin kasvaa myös sitä isokarpaloa noilla mättäillä. Tuo ei ole kauhean märkä suo, johtuen siitäkin, että siinä on valtaosa rämettä. Siinä tulee sitten niistä männyistä, mitä siellä kasvaa, sitä juuristokannatusta sen verran ja muustakin kasvillisuudesta, että siellä on niitä oikein märkiä osia vaan paikka paikoin. Ja siellä on sitten sitä nevakasvillisuutta. Tällä alueella on ehkä muutenkin enemmän noita pikkusoita. Ja räme on se tavallisin suotyyppi oikeastaan. Korpia on sitten jonkin verran, mutta valitettavasti aikoinaan niitä korpia on ojitettu paljon, koska niissä on suurempaa puustoa ja haluttu sitten tavallaan nopeuttaa sen puuston kasvua, niin sitten niitä on ojitettu hirveän paljon. Mutta tästäkin löytyy tältä suojelualueelta toki sitten noiden rämeiden jatkoksi korpea jonkin verran ja sitten ollaan jo kangasmailla. Soihin on paljon liitetty myös mystiikkaa, koska soilla on nähty erityisesti niitä virvatulia, mitkä voivat johtua sitten toki metaanin eli suokaasun leimahduksista, varsinkin lämpimien kesäpäivien jälkeen, mutta sitten niihin liittyy myös paljon henkiä. Soilla on omat henkensä, jotka aika usein liittyvät tietenkin johonkin suurempaan haltijaan ja ne voivat olla enemmän sitä keijukansaa. Se on, koska se on vetinen ympäristö, keijut liittyvät veteen ja ilmaan, niin suolla voi nähdä sitä keijukansaa enemmän ja totta kai mitä tahansa muutakin luonnonhenkiryhmää. Soilta nousee sitä usvaa helposti lämpötilaerojen vuoksi. Lämpimien päivien jälkeen nousee viilentyessä usvaa ja sitten taas joskus voi olla toisinpäinkin vaikkapa talvella, että se suo pysyy kauemmin lämpimänä, niin kun ympäristössä on pakkasta, niin suosta nousee lämpimämpää ilmaa, niin se sitten nostaa myös sitä usvaa ja sellaisissa usvissahan sitten keijut voivat tanssia ja kulkee keijukulkueita. Se on hyvä ympäristömies, jos haluaa nähdä luonnonhenkiä, niin kannattaa mennä tarkastelemaan semmoista usvaa. Siinä on helpompi hahmottaa henkiä siihen tämmöiseen ilmavampaan usvaan kuin sitten ihan tyhjään tilaan. Se on semmoinen yksi niistä, millä voi harjoitella sitä asiaa. Yksi syy, minkä takia tällä paikalla ei ehkä niin vetisiä paikkoja myöskään ole, on se, että tuonne suojelualueen laitamille on joskus aikoinaan kaivettu oja ja vaikka se nyt on pikkuhiljaa umpeutumassa se oja, niin se on kuljettanut vesiä tästä pois, niin tätä ei voi pitää ihan täysin luonnontilaisena tätä alueena, että monesti suojelualueellakin on niitä paikkoja, jotka sitten on joskus ojitettu ennen kuin sitten mitään suojelualuetta on perustettu, mutta kun ne suoojat siitä kokonaan umpeutuvat ja kun ei niitä uudelleen avata, niin pikkuhiljaa se soistuminen voi jatkua taas siihen toiseen suuntaan. Toki tässä nyt on paljon puustoa, että ainoastaan ne märimmät osat sitten pikkuhiljaa voivat muodostua semmoisiksi todella märiksi alueiksi, mitä suohon yleensä kuuluu. Ja sitten tuollahan on taustalla myöskin semmoinen hyvin märkärantainen puro, mikä yhdistää tuon ylempänä olevan järven ja sitten tämän Isosaarijärven toisiinsa. Se on niin hankala ylitettäväkin, että siinä on vain oikeastaan yksi paikka tuolla enemmän yläjuoksulla, mistä sen yli pääsee kaatuneita puita myöten. Suolla näkyy myös todella paljon keloja, eli keloja syntyy
paljon, varsinkin tällaisille rämeille, niin puuthan eivät kasva niin helposti. Tuo rämekki on aika karu kasvupaikka, niin ne jäävät aika pieniksi ja sitten semmoinen pieni mänty saattaa olla jo kilpikarnainen, eli saattaa olla hyvinkin se 200 vuotta tai vanhempikin. Äsken löysin tuosta sekä kanttareli että suppilovahveropaikan ja sitten huomasin, että tässä vieressä oli tällainen mahtava juurakko, mitä ilmiselvästi on tuolta tyveltään myös kaivettu. Siinä on varmaan ollut joko supikoira tai mäyrä sitä kaivamassa ja siellä saattaa jonkinlainen pesäkolokin olla, mutta sitten siinä ilmeisesti on myös ollut ainakin pyitä rypemässä. Näillä metsäkanalinnuilla semmoisia rypykuoppia, missä ne kaikkia täitä ja väiveitä tiputtavat sieltä höyhenistöstään. Tuolla oli selvästi semmoisia pyynsulan näköisiä tuolla toisella puolella. Ja on tämä todella muutenkin hyvin erikoinen juurakko. Tämmöinen kunnon maahisjuurakko. Vähän tuollainen keloutumaan ryhtynyt mänty, mikä on rojahtanut tänne ja jonnekin on katkenut tuonne se paalujuuri. Ja täällä on mukana tämmöisiä suuria kiviä. Maahinen syleilee peikkoa, sanotaanko näin. Tässä näkee hyvin tämän maaperän koostumuksen myös samalla. Tässä tulee vahva maaenergia, tässä on hyvin semmoinen maadoittava kohta, missä olisi todella hyvä myös yöpyä tämmöisen paikan lähellä. Ja varmaan sen takia tähän myös monet eläimet tulevat. Se on niille semmoinen rauhallinen, levollinen kohta. Täällä on useitakin tällaisia juurakoita, mutta tässä nyt kun on tuollaisia, toinenkin mänty on kaatunut tuonne, niin tässä on sitten sitä mäntyjen maahisenergiaa hyvin paljon. Ja ollaan niin kuin vähän erilaisella kohdalla, missä tuossa kun mennään vähän matkaa eteenpäin, niin siellä tulee puhtaammin kuusikkoa, niin tämä on tämmöinen hiukan astetta karumpi paikka. Siinä on kyllä todella hyvin monenlaisia muotoja noista. Kivistäkin voi vähän aikaa katsoessaan alkaa löytämään luonnonhenkien piirteitä, kasvonpiirteitä, hahmoja. Ja sitten näistä juurista löytyy jos jonkinlaisia hahmoja. Myös eläinhahmoja. Ja myös ne kaikki linnut ja nisäkkäät, jotka tällä paikalla kulkevat noita juuria ja maata koskettavat, niin ne muokkaavat tätä omalta osaltaan henkien avustuksella tietynlaiseksi, että se sitten se aineellisella tasolla myös muistuttaa siitä, mitä tällä paikalla on tapahtunut. Tuo itse runko on jo hyvin pitkälle hajonnut. Äsken vähän tutkin sitä, en löytänyt sieltä kun ihan joitain orvakoita siitä enää. Se alkaa olemaan aika loppuvaiheessaan, eli se on aika kauan sitten kaatunut tästä. Kun on mänty kysymyksessä, niin siitä voi olla hyvinkin kauan aikaa. Saattaa olla 30-40 vuotta aikaa. Männyn hajoaminen on paljon hitaampaa. Siinä on pihka-aineita ja myös tervaa, joka vastustaa sitä hajoamista. Nyt se on noin pitkälle sammaloitunut, joten kyllä siitä todella kauan on aikaa. Jokainen reissu saa jossain vaiheessa kruununsa ja tällä kertaa se oli tämä karhunkääpä, mikä löytyi täältä. Tämmöinen komea männyn juuresta kasvava kääpä, mitä toisaalta kasvaa harvinaisena näissä vanhoissa metsissä ja sitten sitä löytyy myöskin puistoista, varsinkin lehtikuusten tyviltä. Sen takia se ei ole edes silmällä pidettävä, koska sitä löytyy erilaisista ympäristöistä, puistoista, mutta näissä vanhoissa metsissä se on harvinainen, että se vaatii suuria mäntyjä, joiden juurista tai joskus kaatuneilta rungoilta tai
tai pystyrunkojen tyviltäkin se löytyy, joskin vähän eri muotoisena. Tässä se kasvaa selvästi jalallisena. Siinä on keskellä jalka ja sitten se kasvattaa tällaisia limittäisiä päällekkäisiä lakkiosia. Ja silloin taas kun se kasvaa joltain rungolta, niin silloin se on tyypillisesti hiukan kaviomainen kääpä. Kauhean suuri silloinkin niin kuin tämä. Nämä voivat olla todella suuria ja leveitä ja paksuja ja painaviakin kääpiä nämä karhunkäävät. Metsän kuninkaan arvoisesti. Ne ovat eräitä suurimpia kääpiä ja eräs syy, minkä takia niillä on se nimi karhunkääpä, voi olla myös siinä, että se on väriltään ruskea ja siinä käävän pinnalla on semmoista karvaa. Tämä on jo vähän aikaa tässä ollut tämä kääpä, niin siitä vähän katoaa se karva, mutta alkuvaiheessaan, kasvuvaiheessaan se on semmoista selkeää, ruskehtavaa, nukkamaista karvaa. Äsken kun haistoin tätä karhunkääpää, tuntui, että siinä oli myöskin jokin tuoksu. Aiemmin en ole sitä havainnut. Ehkä se viestittää tästä ajan hetkestä ja tästä paikasta, siitä voimasta, mitä tässä paikassa on, mitä siltä on saanut ja mitä sille itse on tuonut. Tuntuu hirveän vahvalta, vuorovaikutteiselta tämä koko reissu. Tässä on ollut paljon sitä johdatusta, mikä toi myös tämän karhunkäävän luo. Ja sitten tuntuu, että tänne on voinut myös antaa itsestään paljon enemmän. Varmaan sitä nyt on antanut sitä, mitä ihmisiltä on saanut, mitä ihmisiltä on kerännyt. Ja se nostattaa sisällä sitä halua tuoda ihmisiä kokemaan tätä kaikkea. Ja sitä, että voi kanavoida ihmisille sitä luonnon energiaa. Ja toivoo, että se kulovalkojen tavoin leviää se luontofilosofia ihmisissä, se luontokokemus ihmisissä, että maailma voisi sitä kautta muuttua paremmaksi, harmonisemmaksi ja ihmiset voisivat ymmärtää, miten pienistä aineksista, luonnollisista aineksista onni voi koostua, että siihen ei tarvita kaikenlaisia suureellisia rakenteita eikä uusia keksintöjä ja muita, vaan niin kuin luonto kaikessa monimuotoisuudessaan on periaatteessa aika yksinkertainen, harmoninen kokonaisuus.